Eli moi! Ja mun piti kysyä teiltä, että haluaisitteko te kenties, että mä aloitan tekemään sarjoja? Ja siis mulla ei ole mikään pakko alkaa tekemään niitä, mutta jos te haluatte, ja siis jos te haluatte, niin kommentoikaa sen sarjan nimi, mitä siinä voisi tapahtua. Tai sitten mä voisin keksiä omasta päässä. Mutta joo, ja mä en ole siis mikään mestari tekemään niitä sarjoja, joten mun pitäisi ihan eka, niin mitä? Siis mun pitäisi eka harjoitella niitä ja sitten tälleen. Mutta mä kysyn siis nyt teiltä ja te vastaatte, jos te haluatte. Ja pystyttekö te mitenkään niin mainostamaan mun kanavaa, tai siis teidän ei ole mikään pakko. Jos te haluatte, niin sitten. Ja mä voin tosiaan mainostaa teidän kanavaa. Ja tulkaa siis ihan rohkeasti vaan sanoa, että te haluaisitte, mutta ei mulla varmaan muuta. Moikka! Eli moi! Ja mun piti kysyä teiltä, että haluaisitteko te kenties, että mä aloitan tekemään sarjoja? Ja siis mulla ei ole mikään pakko alkaa tekemään niitä, mutta jos te haluatte, ja siis jos te haluatte, niin kommentoikaa sen sarjan nimi, mitä siinä voisi tapahtua. Tai sitten mä voisin keksiä omasta päässä. Mutta joo, ja mä en ole siis mikään mestari tekemään niitä sarjoja, joten mun pitäisi ihan eka, niin mitä? Siis mun pitäisi eka harjoitella niitä ja sitten tälleen. Mutta mä kysyn siis nyt teiltä ja te vastaatte, jos te haluatte. Ja pystyttekö te mitenkään niin mainostamaan mun kanavaa, tai siis teidän ei ole mikään pakko. Jos te haluatte, niin sitten. Ja mä voin tosiaan mainostaa teidän kanavaa. Ja tulkaa siis ihan rohkeasti vaan sanoa, että te haluaisitte, mutta ei mulla varmaan muuta. Moikka!